No niin, tervetuloa kitaristin keittiöön. Tänään olisi tarkoitus paistaa tämmösiä kokkivihanneksia. Katsotaan miten käy. Eikä mehän tarvitaan ensinnäkin tämmönen pussinen Classic Wok Mix, tämä Rainbow. Sitten tällaista mieleinen merkistä hunajaa, jossa on mustikkaa seassa. Öljyä, luonnollisesti rapsiöljyä, antaa kivan säveyksen se tuolla vihannesten joukossa. Chilijauhetta. Ja maapähkinöitä maistuu hyvältä kans siinä seassa. Musta pippuria. Ja sitten ihan tämä kaikki herkku. Broilerin suikaleita. Hommahan on aika luonnollisesti sillä, että pistetään levy päälle. Tässä kun on tähän vaiheeseen tultu, niin loraus tätä rapsiöljyä tänne pannulle. Antaa sen olla hetken aikaa siinä. Hetken aikaa siinä sitten. Vähän tuota tämmöinen levitellään se tuohon pinnalle. Näin. Loppujen lopuksi kyseessä on aika yksinkertainen ruoka. Vaikka tällä oikeanlaisia maustilla tekee, niin se on terveellinen, hyvänmakuinen ja monipuolinen. Eli tässä. Vähän lisätään tuuletustehoa. Ei tää levy vielä oo kovinkaan lämmennyt, mutta voidaan kaataa nää pähkinät tänne jo pannulle. Sitten jos niistä vähän saisi sellaista rapsakkuutta kehiä. Että samalla touhutaan näitä kaikki muu jo silleen valmiiksi, että kun ei sitä hirveetä ja sekaannusta tuu. Okei, eli nyt kun tota hellaa tää levy alkaa lämpenemään ja tänä tosiaankin tässä pikkuhiljaa on paistunut nää pähkinät, niin seuraava vaihe onkin sitten se, että useimmat toki niin varmaan ottais näin pois tästä näin, mutta hellaa tai tätä pannulta ensin, mutta voidaan tehdä näitä. Sitten vaan tällä kasvikset tänne sekaan lämpenemään tänne paistumaan tänne pannulle. Noin nekkiästi. Taas hetken aikaa pitää odotella, että nää kun alkaa kypsymään pikkuhiljaa ja sulamaan ja kypsymään, niin päästään taas seuraavaan vaiheeseen. Ja tosiaan sitä, tässä on tässä mokkisekoituksessa, tässä on lanttua, parsakaania, porkkanaa, pikkumaisia, vesikastaneja, herneenpalkoja ja mustasieniä.
kaikki välttämättä niinku... Että pähkinästi on joukossa näitäkin perusta, mutta itse pitäisin käydä kokeilija. Kyllä kannattaa. Antaa kiva ratsakan mausia välissä. Seassa. Sitten hetken aikaa menee, niin eikä se siitä. Toivottavasti seuraava vaiheeseen. Onkin toki. Ja tää on semmonen ruoka, että tän kanssa ei kannata kiirehtiä kuitenkaan, vaikka helpot ainekset, niin kannattaa kuitenkin käyttää sitä aikaa sitä sopivassa määrin. Että se tuo aina paremman lopputuloksen. Sä näet aikaa ja vaivaa sen kanssa. Ja toki myös varmistaa sen, että se materiaali on kypsää. Seuraava vaihe sitten. Tämä, että nämä on nämä mulla on valmis paistettu näitä broilerisuikaleita. Ne sitten vaan tänne joukkoon. Tässä nyt kävi tällä kertaa näin, että mulla on sattunut näin valmiiksi, mutta yleensä ottaa kun alat tekee tätä arvosta, niin kannattaa näyttää maa sen vaihe, mitä tehdään ensin, paistetaan nämä suikaleet. Mutta nyt tosiaan lihat pannulle ja pannulle sekaa lämpiämään ja sitten taas sekoitellaan lisää. Alright. Sekoittelua. Sitten laustetta vähän musta pippuria ja rippaus. Sekoitellaan lisää. Noin. Sitten ripaus chilijauhetta. Tämä ripaus meni aika reilusti. Taas sekoittelua sitten. Sitten nämä pistettiin tänne pannulle vähän tää rapsiöljyä, mutta laitetaan tuon sekaan vielä pikkasen. Niin pieni loraus tonne. Sitten se tarttuu mukavasti niihin tuolla kasviksien juureksien oikein. Tää kivaa makua sitä öljystä. Ja sitten ihan viimeinen, mitä mä oon tykännyt käyttää, on tää hunaja. Se on vähän mustikkaallisia tykkäsen sijassa. Sitä lovotellaan tonne. Saa lovottaa aika reippaasti kytäntöä. Sekaa. Sitten nyt on oikeastaan kyse enää siitä, että antaa vaan rauhoisuuden makujen tässä joku imeytyä ja että saa rauhassa kypsyä tuo
syöttöä kukki vielä tossa noin, että lihankin saa sopivasti lämpöä. Kaikki jopa aikaa vievien osuushan tässä on tosiaan ne ennakkovalmistelut sitten, jos tarvii se lihaa paistaa ja näin. Mutta muuten aika helppo ruoka. Aika helppo ruoka ja tosiaan tässä on tällä kertaa tämmönen, miten mä tykkään maustaa näitä, mutta yleensä ottaen, niin sä voit maustaa tätä ruokia just sillä tavalla, kun sä itse haluat. Että jos ei tykkää vahvoista, niin en nyt chilistä vaikka ne jotain muuta ihan niinku ruoalla, että se on se hyvä puoli, että ainoastaan sun oma mielikuvi tuossa sen rajana. Jos haluaisi käyttää vaikka pizzamaustetta, niin voisi laittaa. Eli ihan oikeastaan niinku ihan sillä tavalla, että itse koet, miltä se tuntuu niinku, ja minkälaisia. Esimerkiksi eilen mulla oli tossa broilerin sijaan, niin mulla on savukirjorohtainen seassa. Toimi todella hyvin. Ja tämäkin on testattu ja tiennyt toimia. Nyt vaan hetken aikaa, että oikeastaan nyt ollaan siinä tilanteessa jo, että voidaan sammuttaa levy. Ja sitten loppu onkin tuottava vaan siinä nyt, että se hetken aikaa tuon jälkinen, millä saa vielä mennä. Elikkä tällaista tästä pitäisi tulla. Näyttää hyvältä. Ja maistuu hyvältä. Elikkä näihin kuviin, näihin tunnelmiin.